Joo, hyvää sunnuntaita vaan. Pieni paussi. Paussi tässä kiireen keskellä. Joo. Täytyy välillä vähän syödä. Niin kuin käteviä nykyään näissä on näissä. Salaateissa on nää muovilusikat mukana. Yleensä ne on helposti lähtenyt auki, mutta... Tämä kertoo vähän vaikeuksia. Sieltä ei lähde. En tiedä. Se oli täällä kansi, no kun se oli täällä toisella puolella. Mä oikein tietysti väärältä puolelta. Joo. Vähän salaattia naamaa ja... Joo. Kyytipojas vähän. Mehuisa appelsiin ja nuorten pelit jatkuu tänään. Sveitsiä vastaan. Saksa peli nyt ei, avauspeli tietysti, pisteet kotiin. Eka peli. Joo. Tosiaan eka peli. Mikään pelihän ei ole helppo tuolla tasolla, että kyllä sinne, jos ensinnäkin pääsee A-sarjaan, niin sehän on pelattava se paikka sinne. Kyllä nyt Saksa on ihan kohtuu hyvä kiekkomaa, vaikka se semmoisen kaljottelu. Liikana tunnetaankin, mutta muuten ihan ok. Nyt siellä on Ilpo Kauhanen on 20. maalivahtivalmentaja, että varmaan viedään taas sinne vähän osaamista. Ja Ilpon omia kokemuksia sun muita. Siitä se varmaan lähtee. Ainakin tälle nyky Tiffensenille, niin maalivahdille, ketä siellä nyt pelaa, onko se kakkos- tai kolmos maalivahti sitten peräti, mutta jos Saksassa pelaa toisiksi korkeammalla sarjatasolla ja päästettyjen maalin keskiarvo on 5, niin ei se nyt kovin hyvää. Lupaan. Tietysti tuossa Suomi-pelissä on se peli pintansa, kun... päästi 5, mutta... mä en sit muuten mitään kummempia.
torjuntojakin oli aika lailla, että ei se prosentti varmaan niin huono ollut. Jos olisi ollut 5 laukausta tai 5 sisään, niin se olisi ollut paha. Joo. Mutta tilanne vaikeutuu tänään huomattavasti, kun Sveitsi asettuu vastaan. Se ei olekaan enää mikään helppo peli. Fyysisestikin. No, luulisin, että jos katsoo, niin Saksa on paljon fyysisempi joukko kuin Sveitsi, mutta nyt mä kyllä vähän epäilen, että Sveitsi tulee aikamoisella ryminällä. Ja paine tulee olemaan tietysti kova. Kovempi. No Saksaa vastaan, no siitä johtuen tietysti varmaan. Mutta oli se Saksalta hyvä suoritus vajaamiehenä. Niillähän oli niin vähän miehiäkin, että jos Saksan maalivahti olisi onnistunut vähän paremmin, niin olisi ollut todella vaikea peli Suomelle. Suomeltakin tarvitaan onnistumisia. Laajalla rintamalla. No, on tietysti hyvä, että Lundell sai heti kuparinsa rikki. Se oli hyvä. Hyvä homma. Koska tänään kyllä on paljon vaikeampi peli kyllä, vaikka se näytti ihan hyvin pyöri se ylivoima. No ylivoima saa kyllä kiitosta, että ylivoimahan pyöri ihan hyvin, että mutta tietysti kun ne on ollut siellä, onko ne yli viikon ollut siellä jo, Suomi on pystynyt vetämään jääharjoituksia ja muita, niin aika hyvä. Hyvä jengi kasassa. Niin. Sillä ihan jees. Homma. Katsotaan nyt sitten mitä on. Miten jatkossa, mutta kyllä mä nyt odotan
odotan tietysti ja kaikki muutkin odottaa, että näitä helppoja, niin sanottuja helppoja maita vastaan, niin ne pisteet on niinku saatava. Että Saksakin saa tietysti lisää miehiä tuohon karanteenin jälkeen vissiin, että tietysti odotan, että Heinolat ja kumppanit pystyy hyvään suoritukseen. Me hoitaa pisteitä. Odotusarvot on muutenkin taas siinä, että ollaan lohko kakkonen, lohko kolmonen. Ehkä parempi olla lohko kakkonen kuin ykkönen. Koska alkulohkossahan sä voit hävitä, mutta sit jatkossa ei kyllä parane enää hävitä. Alussa voi hävitä tietysti muutaman pelin. Sitten on pakko voittaa jatkossa ne pelit, että sitten ei voi kyllä tulla turpaa, että se ei ole hyvä. Jatkon kannalta. Tai muuta kuin oikein hyvää viikonloppua. Kannustetaan Suomi voittoon. Ehdottomasti. Toivotaan nyt, että kun rokotukset ja muutkin alkanut, että tämä pandemia saadaan nyt. Eikö tätä ole ihan tarpeeksi ollut tätäkin pandemiaa? Alkaa pata palaa jumiin tähän pandemiahommaan. Enkä mä ymmärrä, jos toi rokotukset kerran tulee, niin silloin enää mitään maskia ja turvavälejä. Kyllä se pitäisi, jos kerran rokotukset, niin eikä nyt silloin enää pidetä mitään. Ja niitä muuten uskalla kukaan ikinä ottaa pois. Sitä mä en niinku ymmärrä. Että jos sellaisia jatketaan, kun kerran jos piikki on annettu, niin mitä sillä maskilla enää? Eikä sitä ole silloin enää pakko pitää. Kun ei sitä ole nytkään pakko pitää. Mutta joo. Kannustetaan Suomi voittoon. Näihin odottaviin illan pelin tunnelmiin. Näihin kuvia näihin tunnelmiin.